Hyvää huomenta. Nimeni on Pentti Toikkanen. Ja tämä ohjelma tulee samaan aikaan joka sunnuntai kello 8.30 tältä samalta kanavalta Helsingin lähiradiosta taajuudelta 100.30 MHz. Ja näitä ohjelmia voi kuunnella myöskin internetin kautta osoitteessa www.columbus.fi ja sitten se vinoviiva ja Pentti.Toikkanen. Ja rukoilla vielä tänneksi. Kiitos, Herra Jeesus, että siunaat nyt tämän ohjelman ja vaikutat niin, että sinun tahtosi tapahtuu ja mahdollisimman moni saisi avun siellä. Ennen kaikkea uudesti syntyisi, Herra, ja niin kuin sinä sovitte meidän syntymme, mutta sinä myöskin, Herra, kannat meidän tautimme ja sairautemme, Herra. Kiitos, että siellä jokainen, joka on missä tahansa taudissa ja on kivussa, niin saa kokea sen, että kun sinä kosketat vaan, niin kaikki tulee terveiksi, niin kuin sinä lihasipäivänä. Jokainen, joka koski vaan sinun vaatteesi liepeen, tuli terveiksi, Herra, ja Raamattuun on vain muutamia kerrottu niistä, Herra. Kiitos, että sinä olet muuttumaton sama eilen tänään ne ihan kaikki tehdä. Kiitos, että autat siellä jokaista ja on muitakin, paljon on muitakin semmoisia rukousaiheita ja ihmisillä on ongelmia, monia asioita, on taloudellisia asioita ja sitten on riippuvuuksia, on monennäköisiä, on alkoholismia ja on monet ovat huumeissa ja moni on seksiriippuvuudessa, monennäköisiä asioita, Herra, ja siellä on vielä, kun on riehunut, niin siellä monilla on se myöskin tämmöisiä sitten seksikin alueella on monennäköisiä vääristymiä, mutta Herra, sinä teet ehyeksi ja seurakunnassakin on todisteita, Herra, ihmiset muuttuvat, kun sinä kosketat, ja Herra, kiitos, että tahdot mahdollisimman monien uunissa synnyttää nyt, Herra, vaikuta, anna synnitunto ja näet tämmöiset, jotka elää sitten, Herra, tämmöisellä puolinaisella sydämellä ja tekee synniluvallisiksi, Herra. Anna nyt, Herra, vaikutus siellä niin, että ne tulisivat synnituntoon ja tulisivat kaidalle tielle ja pääsisivät eräänä päivänä taivaaseen. Kiitos, Jeesus, aamen. Nyt luen tuosta jotakin sitten. 1 Mooses 1.24. Ja Jumala sanoi, tuottako maa elävät olennot kunkin lajinsa mukaan, karjaeläimet ja matelijat ja metsäeläimet kunkin lajinsa mukaan. Ja tapahtui niin. Ja Jumala teki metsäeläimet kunkin lajinsa mukaan ja karjaeläimet kunkin lajinsa mukaan ja kaikki maan matelijat kunkin lajinsa mukaan. Ja Jumala näki, että se oli hyvä. Ja Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme ja vallitko he meren kalat ja taivaan linnut ja karjaeläimet ja koko maan ja kaikki matelijat, jotka maassa matelevat. Ja Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa. Jumalan kuvaksihan hänet loi. Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Ja Jumala sanoi, Jumala siunasi heidät ja Jumala sanoi heille, olkaa hedelmälliset ja lisääntykää ja täyttäkää maa ja tehkää se itsellenne alamaiseksi. Ja vallitkaa meren kalat ja taivaan linnut ja kaikki maan päällä liikkuvat eläimet. Ja Jumala sanoi, katso, minä annan teille kaikki naiset siemetä tekevät ruohot, joita kasvaa kaikkialla maan päällä ja kaikki puut, joissa on siemetä tekevät hedelmät. Olkoon ne teille ravinnoksi. Ja kaikille metsäeläimille ja kaikille taivaan linnulle ja kaikille, jotka maassa matelivat ja joissa on elävä henki, minä annan kaikki naiset viheriät ruohot ravinnoksi. Ja tapahtui niin. Ja Jumala katsoi kaikkea, mitä hän tehnyt oli, ja katsoi, se oli sangen hyvää. Ja tuli ehto ja tuli aamu, 6. päivä. Ja nyt hän sitten on katsonut tuolla semmoisia linkkejä, missä on niin semmoisia opetusta ja näet, että niin ihmisestä ja mikä ihminen on ja mitä niin tiedet tänä päivänä sitten sitä selittää. Ja siellä on sitten atestisia, semmoisia ihan yliopistojohtajia ja professoreita, jotka selittää sitten näitä asioita. Ja se on mennyt sitten, kun syntyy, saa ihmiset sitten pimentoon niin, että siellä selittää tai yksikin sitten, että se on. Että siellä joku professori sanoo, että se on sitten ihan sama sitten, kun jos aborttia tehdään niin paljon, että jos se surmataan siellä kohdussa, niin se jos se vaihtaa paikkaa tulee sillä kohdussa, niin ei se voi niin kuin silti sittenkin surmata. Ja menee tämmöiseksi, niin kuin näet, oli pakana aikana tällaista, ja nyt se on tulossa taas uudelleen, ja tämmöinen sitten, ja tämä on niin kuin tämmöistä tietynlaista uskontoa, animismia, mitä kaikkia tämmöisiä onkaan nyt, että niin kuin silloinkin oli monokille uhrattu ja muuta, ja sitten, ja niin kuin nyt tehdäänkin sitten, ja valikoidaan sitten, ja, että jos on vammainen, niin se surmataan sinne äänikohti ja muuta tämmöistä, tehdään tämmöistä, ja, mutta nämä on eräänä päivänä tulee sitten ilmi, ja sitten kun synnimettä tulee täyttä, niin tulee myöskin sitten ne Jumalan tuomot, mistä Jumala sanoo. Mutta tässä niin kuin Jumalan sana sanoo, kuinka arvokas ihminen on. Kaikki ihmiset, vammaiset, kaikki on. Ja Jumala on meille tehnyt ja Jumala on voimallinen myöskin sitten
sitten parantamaan, ehdyttämään, jos siellä on jotakin sitten onnia. Ja ihminen sitten, kun Jumala loi ihmisen, kaikki loi hyvin. Ja tässä on sitten, kun katsotaan luonto-ohjelmiakin, ja siellä moni kirjoittaa, miten Jumala loi niin tuommoiseksi, mutta ei luonut. Kun tässä luetaan Jumalan sanasta, niin kuin tässä on, niin Jumala loi ihmisiä ja sitten sanoo, että katso, minä teille kaikki ne siementä tekevät ruohot. Ihmiset ei synny lihaa vaan. Ja siementä tekevät hedelmät, olkoon ravinnoksi niin puista ja kaikista, ja kaikille metsäeläimille ja taivaan linnulle, jos on maassa matelevat, jos on elävä henki, ne on kaikki näiset viheret ruohon ravinnoksi, että kaikki eläimet tässä sanotaan, olivat tämmöisiä kasvissyöjä ja tätä tämmöisiä. Sitten on siellä, jos jollakin sanoo, niin saattaa olla, että ne väittää vastaan, että miten leijonakin voi syödä ruohoa, mutta niin se vaan on, kun Raamattu sanoo, niin se on näin. Ja sitten sanotaan tuossa Jesaja 11.5 eteenpäin. Vanhurskas on hänen kupettensa vyö ja totuus hänen lanteettensa side. Silloin susi asuu kahdeksan kanssa ja panteri makaa vohlan vieressä. Vasikka ja nuori leijona ja syöttöhärkä ovat yhdessä ja pieni poikainen niitä paimentaa. Lehmä ja karhukka ovat laitomella, niiden vasikat ja pennut yhdessä makavat. Ja jalopeura syö rehua kuin raamas. Imevänen liikittelee kyykarmen kololla ja vierotettu korottaa kätensä myrkkyliskun luolaan. Ei missään minun pyhällä vuorellani tehdä pahaa eikä vahinkoa, sillä maa on täynnä Herran tuntemusta, niin kuin vedet pettävät mereen. Sinä päivänä pakanat etsivät Iisan juurta, joka on kansojen lippuna, ja hänen asumuksensa on oleva kunniata täynnä. Ja sinä päivänä Herra vielä toisen kerran ojentaa kätensä hankkiakseen itsellensä kansansa jäännykseen, joka on jäljellä Assurissa, Egyptissä, Patroksessa, Etiopiassa, Eelamissa, Sinearissa, Hamatissa ja Merensaarilla. Hän nostaa viirin pakarakansolle ja kokoaa Israelin karkotetut miehet ja Juudan hajotetut naiset. Hän kerää maan neljästä äärestä. Ja tämä on sitten se tuhatvuotinen valtakunnan tilanne sitten. Ja silloin Jumalan tuomiot on sitten mennyt. Ja Raamattu sanoo, että luomakuntakin yhdessä huokaa uskovasten kanssa, että tätä juuri tätä aikaa. Ja silloin luomakuntakin vapautetaan. Ja saatana, joka aiheuttaa tätä tämmöistä, silloin kun ihmiskunta lankesi, niin koko luomakunta lankesi siinä. Ja kun se ihminen oli asetettu siihen sitten hallitsemaan sitä. Ja sitten niin se tuli, ja ihminenkin joutui sitten, kun Jumala sanoi, että sinun pitää kuolemaan, jos kosket siihen, syöt siitä. Se vapaisi kaikilta muista, mutta siitä älä syö, ja mä panisin puun sinne, ja ihminen ei kestänyt, vaan söi, niin että silloin tuli tuo, niin kuin Jumala sanoi, kuolemalla, se tuli se kuolemaan, mutta ei Jumala jättänyt ihmistä siihen kuolleeseen tilaan, ja tänäkin päivänä jokainen, joka ei ole uudessa syntynyt, on tässä henkisessä kuolleessa tilassa, mutta sitten siellä tuli se tuomio sitten, niin siellä tuli sitten saatanalle, ja joka käärmeen muodossa sitten siellä sitten houkuttelee näitä ihmisiä, niin se tuota sitten. Ja niin kuin, sitten se kuvataan niin lohikäärmeissä kaikissa tämmöisiä, niin sitten se tuomio, että siinä on siemen, niin siinä on rikki polkeva käärmeen pään, ja niin se ristillä, että on yksikössä tuo siemen sitten, ja se tapahtui siellä Jeesuksen Kristuksen kautta sitten, ja tänäkin päivänä sitten jokainen, joka ottaa vastaan tämän Jumalan armon, niin se vain tätä kautta sinä pääset vapaaksi, ja silloin kun ihminen tulee uskoon, niin ihmisen sydämeen tulee pyhää henkiä. Ja hänessä tulee Jumalan temppeli, se on niin valtavaa sitten, mihinkä Jumala on todellisesti ihmisen kutsunut tähän yhteyteen, silloin se yhteys meni poikki, mutta, ja ihminen ajettiin pois sieltä paratiisista, mutta nyt se tulee takaisin sitten, se uudistaa Jeesuksen Kristuksen kautta, hän on se toinen aadami, niin sen kautta kaikki pannaan kohdallensa, ja me saadaan yhteys Jumalaan. Jumala tulee meidän sydämiimme ja uudistaa ja synnyttää meidät, ja meistä tulee oikein Jumalan temppeli silloin, ja silloin me rukoilemme ja me elämme täällä, niin me huomaamme, että Jumala puhuu meille ja vaikuttaa meissä. Niin kuin Raamattu sanoo, että pyhä henki todistaa meidän sydämemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia, ja se on niin valtavaa tämä, mitä Jumala on tarkoittanut ihmisen, kuinka korkea se kutsumus on, että Jumala loi ihminen omaksi kuvaksensa, niin kuin tässä tuli luettua, ja se on niin arvokas sitten, ja Jumala haluaa siellä, jos on minkälaisessa sitten on katuojissa tai missälaisessa tahansa tänä päivänäkin on, ja seurakunnissa paljon todisteita, kuinka syvällä ihmiset ovat olleet ja ovat tulleet sitten Jumalan tyköön ja ovat saaneet armon, ja Jumala rakastaa ihmistä, mutta hän vihaa sitä syntiä, koska se maksoi hänelle niin paljon. Hän oli Jeesuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Hän näki tämän ja hän itse sovitti sen, ja
Muuten meillä ei olisi toivoa, mutta nyt on jokaisella, joka vaan ottaa tämän vastaan. Mutta se pitää ottaa vastaan, ei Jumala ketään väkisin pelasta, ja hän tarjoaa tätä, niin kuin Jeesus sanoi siellä, että minä kolkutan sydämen ovelle, joka avaa, ja niin minä tulen sinne sydämeen asumaan, ja sitten aterioitsen hänen kansansa, että Jumala aterioitsen sinun kanssasi, mutta silloin, ja se on niin valtavaa silloin uudissyntymisessä, silloin tulee semmoinen valtava, ihan kun kivi lähtee sydämestä, tulee taivallinen ilo sinne sydämeen, koska pyhä henki tulee sinne sydämeen, ja näin sitten. Ja sitten tässä niin kuin sitten on näitä sitten vähän niin kuin sitten niin kuin tuolla ihmisenkin sitten välisillä 1 Mooses 2:7. Silloin Herra Jumala teki maan tuommoista ihmisen ja puhalsi sen sieraimisen elämän hengen, ja niin ihmisistä tuli elävä sielu. Ja Herra Jumala sanoi, ei ole ihmisen hyvä olla yksinänsä, minä teen hänelle avun, joka on hänelle sopiva. Ja Herra Jumala teki maasta kaikki metsäelämät ja kaikki taivaan linnut toinen ihmisen eteen nähdäkseen, kuinka hän ne nimittäisi. Ja niin kuin ihminen nimitti kunkin elävän olennon, niin oli sen nimi oleva. Ja ihminen antoi nimet kaikille karjaeläimille ja taivaan linnulle ja kaikille metsän eläimille, mutta Aadamille ei löytynyt apua, joka olisi hänelle sopinut. Niin Herra Jumala vaivutti ihmisen raskaaseen uneen, ja kun hän nukkui, otti hän yhden hänen kylkiluistaan ja täytti sen paikan lihalla. Ja Herra Jumala rakensi vaimon siitä kylkiluista, jonka hän oli ottanut miehestä, ja toi hänen miehen luo. Ja mies sanoi, tämä on nyt luu minun luistani ja liha minun lihastani. Hän kutsutti hänet miehtäväksi, sillä hän on miehestä otettu. Sen tänne mies luopukoon isästänsä ja äiditänsä ja liittikö vaimonsa, ja ne tulivat yhdeksi lihaksi. Ja sen tänne Jumala, joka loi ihmisen, niin maan tuommoista. Ja niin kuin sitten siellä onkin siellä aatajassa aina sanonut, että maasta sinne tullut ja maksi sinun, mutta jälleen tuleman, ja Jeesus Kristus on herättävä sinut viimeisenä päivänä. Ja niin se käy, Raamatun mukaan se käy näin. Ja sitten ja Jumala puhalsi ihmisen sieraimen elämän hengen, ja se on sitten, me olemme iankaikkisia olentoja, ja sen tänne, niin se kannattaisi varmistaa tuo, että missä vietämme iäisyyden, ja se on mahdollista. Vain tämä Jumalan tien kautta, Raamatun opetuksen kautta, se on Jumalan tahto näin, ja muuta nimeä Jumala ei meille antanut täällä taivaan kanne alla, missä me voimme pelastaa kuin Jeesuksen Kristuksen, ja sekään ei riitä, että pään tiedolla vielä uskotaan. Raamattu sanotaan, että riivojatkin uskovat ja vapisevat, vaan Jumalan pitää tulla meidän sydämemme, meidän pitää uudesti syntyä. Ja tänäkin päivänä saatana tietää tämä, ja se käykö kiljua jalopöydä, sitten on semmoisia uskonnollisia liikkeitä, missä ihmiset eivät ole uudesti syntyneet. Ja toki sitten on niinkin, että kun se näkee, että ihminen on uudesti syntynyt, sitten tulee syyttämättä, sinä et ole uudesti syntynyt. Ihminen kyllä tietää sitten, kun on ja silloin ei pidä silloin uskoa silloin. Ja tässä sitten. Ja tässä niin sitten on tämä kylkiluu, ja minä kuulin tuolta semmoisen, joka sitten opettaa tuollaista hebrean kieltä, ja sanoo, että tässä olisi niin sitten käännösvirhe, että se tarkoittaisi ottaa DNAta, mutta joka tapauksessa kuitenkin, ja näin, että sitten, että siitä tuli sitten näin, että se olisi niin Aadamin DNAta ottanut, no joka tapauksessa se on kuitenkin tuli näin, ja sitten, mutta tässä niin on sitten tämä, että se tulee yhdeksi lihaksi, ja niin mekin tulemme sitten, kun Jumalan temppeliksi, että meistäkin tulee sitten, niin kuin Jeesus siellä rukoili isää, että niin kuin sinä olet minussa ja minä heissä, että me uudisyntymisessä, niin että on yhtä tulee sitten, ja tulee Jumalan pyhän hengen temppeli, ja se pitäisi olla pyhä, niin olkaa pyhä, niin kuin minä olen pyhä, ja tämä on niin korkea tämä kutsumus, minkä Jumala kutsuu, ja se on mahdoton ihmiselle, mutta kun Jumala itse tulee ihmiseen ja vaikuttaa tekemiseen ja tahtomiseen, niin silloinhan se on Jumalan työ kokonaan, ja sen tänne meidän ei tarvitsisi sitten yrittää itse kilvoitella sillä tavalla tunteista huonoa. Totta kai me tunnemme, eihän me ei sitä voi tämmöistä lähteä, vaan se lähtee Jumalasta, kun me pidämme huolen siitä, että meidän kotialttarit on kunnossa ja rukoilemme ja luemme Raamattua, niin Jumala tekee tätä työtä, ja jos me pysymme tuossa viinipuvussa Jeesuksessa ja Kristuksessa, niin silloin me koetaan iloa, ja tulee niin kuin Paavalilla silleen, että hän halusi eritä täältä olla siellä Jeesuksen kanssa taivaassa, koska hän näki sinne, ja hän kävikin siellä, ja hän tiesi, ja kun hän rukoili aina, niin hän, Jeesus puhui hänelle, ja hän näki näkyjä ja kaikkea, että se ei ollut mitään pään tietoa, vaan se on elämää, todellista elämää, ja kun luetaan, mitä hänen elämässäkin oli, ja enkeli puhui, ja pyhä henki johdatti aina, ja teki, ja hän oli suhde Jumala, elämä suhde, ja niin se on tänäkin päivänä jokaiselle, joka vaeltaa puhtaalla sydämellä, niin se on silloin valtavaa elämää jo tällä ajalla.
ajassaan ja saata sitten, se elämä ei lopu sen kuolemaan, vaan jatkuu ihan kaikista. Silloin se tulee todella. Silloin me vapaudumme tästä kaikista mitä rajoitteista, mitä täällä on. Ja nyt pitäisi olla valmiin sitten kohtaamaan Jeesus Kristus. Me emme tiedä omaa elämää, milloin se loppuu. Ei huomisesta tiedä, mutta tuli se milloin tahansa, niin kun on valmis, niin silloin on valtava rauha sydämessä. Niin kuin Jeesus sanoi, rauha minä annan teille, minä annan kun maailma antaa. Ja tässä maailmassa meillä ei ole rauhaa, vaikka olisi näitä maallisia hyvyyksiä ja kaikkea, niin koko ajan tietoisuus, että tämä kaikki on vain tämmöistä, että meillä katsellaan ja koitetaan nauttia niistä, mutta tietoisuus on siitä, että nämä jää tänne ja että meidän pitää mennä sitten ja tehdä tili Jumalan kanssa. Ja sitten Galatalaisille 3.28. Ei ole tässä juutalaista eikä kreikkalaista, ei ole orjaa eikä vapaata, ei ole miestä eikä naista, sillä kaikki te olette yhtä Kristuksessa, Jeesuksessa. Että sitten kun tullaan sitten, niin se on juuri näin, että silloin ei ole tämmöistä rasismia eikä mitään muutakaan. Olipa mikä tahansa, juutalainen tai kreikkalainen, orja tai vapaa mies tai nainen, niin kaikki on yhtä Jeesuksessa Kristuksessa, koska seurakunta, johon ihminen silloin syntyy, uudessa syntyy, niin silloin se on Kristuksen ruumi, se Kristus siinä päällä sitten vaikuttaa ja pyhä henki armoitusten kautta sitten antaa silmiä ja korvia ja käsiä ja kaikkea. Ja kaikki on arvokkaita ja tarvitaan kaikkia, että Kristuksen tuoksu leviäsi tähän maailmaan, ja se oli ainut toivo tässä pimeyden keskellä, että seurakunta olisi valona ja suolana, ja jokainen ristitty on sitten tämmöinen, että pitäisi viedä evankeliumia, ja siellä sitä voi tehdä ihan sanottakin silloin, kun Jumala täyttää pyhällä hengellä ja tulella, niin ihmiset ihmettelee, miksi sinulla on tuommoinen ilo aina, ja miten sinua olet erilainen, ja silloin meidän pitäisi kertoa siitä toivosta, mikä meillä on tullut uudeksi syntymisessä. Efesolaisille 2.14, sillä hän on meidän rauhamme, hän joka teki molemmat yhdeksi ja purki erottoman välisenä, nimittäin vihollisuuden. Ja Jeesuksen Kristuksen kautta Jumala hoiti tuon syntykysymyksen ja tuo se oli juuri tuo sitten tuo käsky siellä säännöksensä. Ja Efesolaisille 2.15 jatkuu sitten, kun hän omassa lihansa teki tehottomaksi käskyjen lain säännöksensä luodakseen itsessänsä nuo kaksi uudeksi ihmiseksi, tehneet rauhaan, ja ristin kautta me saamme rauhaa Jumalan kanssa, ja se pitää ottaa vastaan sitten. Ja muuten tulee sitten ne kaikki, mitä siellä Raamattu puhuu sitten, ja semmoiset, jotka ei ota vastaan sitä, niin ja meidän pitää lukea Jumalaa niin kuin se lukee, ja se on kovaa tekstiä semmoiselle, mutta niille, jotka ottavat vastaan, niin siellä on hienoja lupauksia ja kehotus, että kun näette noiden päivien lähestyä, niin iloitkaa, ja säätä ne vapautukseni on lähellä. Nyt on sama ylösotto lähelle, ja aina siitä on puhuttu, mutta nyt se on todellisuutta, kun me katsomme ympärille, ja nyt valmistellaan sellaisia asioita, että nyt tulee todellisia sitten ne on toteutunut kaikki ja, niin kuin, ja tähänkin päivään, mitä Raamatussa puhutaan, ja tulee toteutumaankin sitten. Viimeinenkin yksikään sana ei jää toteutumatta, mitä Raamatussa luetaan, koska se on Jumalan sana ja Jumala on voimallinen tekemään niin. Ja Jumala kutsuu sitten tulemaan sieltä vihan alta sinne rakkauden alle ja pääsee sitten taivaaseen ihan kaikkiseen iloon, joka ottaa vastaan tämän sanomaan. Efesolaisille 2.16. Ja yhdessä ruumiissa sovittaakseen molemmat Jumalan kanssa ristin kautta kuolletaan itsensä kautta vihollisuuden. Ja tämä on se sanoma sitten, että siellä ristin kautta on tuo vihollisuus Jumalan kanssa sitten. Silloin kun tuli se sitten ihmisestä, meni se yhteys, mutta se tulee ristin kautta ja Jeesuksen Kristuksen kautta vaan. Ja Kolossalaisille 2.3.11. Ei, ja tässä ei ole kreikkalaista eikä juutalaista, ei ympärileikkausta eikä ympärileikkaamattomuutta, ei barbaria, ei skyyttäläistä, ei orja, ei vapaata, vaan kaikkia, kaikissa on Kristus. Että tähän juuri on tuloa tässä sitten, ja 1 Korintolaisille 6.19. Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiin on pyhän hengen temppeli, joka henki teissä on ja jonka te olette saaneet Jumalalta, ja ette ole itsenne omaan. Että me olemme pyhän hengen temppeli silloin, kun me tulemme Jumalan tyköä ja pyydämme syntejämme anteeksi, niin pyhä henki tulee meidän sydämemme ja uudeksi synnyttää meidät, niin silloin meillä tulee sellainen, että vaikka ollaan sitä ennen sitten oltu täällä ja saatanan orjuudessa ja me ollaan
itse kunkin sitten, siellä seurakunnassa on todisteita, kuinka on alkoholismissa ollut ja monennäköisissä ongelmissa, huumeissa ja kaikissa. Ja, ja sitten jotkut ovat vankilakirteissäkin ja on sitten psykologit antanut lausuntoja, että on parantumaton, on joku psykopaatti. Mutta sitten kun se tulee usko, niin pyhä henki, Jumala tulee tuon ihmisen sydämme ja Jeesus Kristus ja isä on Jeesus Kristus ja Jeesus Kristus tulee pyhän kattoinen sydämme, niin se tulee terveeksi. Se alkaa julistaa evankeliumia ja puhumaan rakkaudesta, vaikka ennen ollut täysin sitten saatanan vallassa ja näin. 1 Korintolaisia 12:12. Niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentää, mutta kaikki jäsenet, ruumin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis, niin on Kristuskin. Sillä me olemme kaikki yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiksi, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, ja kaikki olemme saaneet juoda samaa henkeä. Sillä eihän ruumiskaan ole yksi jäsen, vaan niitä on siinä monta. Jos jalka sanoisi, koska en ole käsi, en kuulu ruumiiseen, niin ei se silti olisi ruumiisin kuulumaton. Jos korva sanoisi, koska en ole silmä, en kuulu ruumiiseen, niin ei se silti olisi ruumiisin kuulumaton. Jos koko ruumis olisi silmänä, missä sitten olisi kuulo? Taas kokonaan kuulona, missä silloin haisti? Mutta nyt Jumala on asettanut jäsenet itse kunkin niistä ruumiiseen niin kuin hän on tahtonut. Vaan jos kaikki olisivat yhtenä jäsenenä, missä sitten ruumis olisi? Mutta nytpä onkin monta jäsentä ja ainoastaan yksi ruumis. Silmä ei saata sanoa kädelle, en tarvitse sinua, eikä myöskään pääjalolle, en tarvitse teitä. Painoaston ne ruumiin jäsenet, jotka näyttävät olevan heikompia, ovat välttämättömiä. Mutta te olette Kristuksen ruumiissa, kukin osaltanne hänen jäseniänsä. Niinpä Jumala asetti seurakuntaan ensiksi muutamia apostoleiksi, toisia profeetoiksi, kolmansia opettajiksi. Sitten hän antoi voimallisia tekoja. Sitten armolahjoja parantaa tauteja, avustaa, hallita, puhua eri kielillä. Eivät suinkaan kaikki ole apostoleja, eivät kaikki profeettoja, eivät kaikki opettajia, eivät kaikki tee voimallisia tekoja. Eihän kaikilla ole parantamisia armolahjoja, eiväthän kaikki puhu kielillä, eiväthän kaikki kykene niitä selittämään. Pyrkikää osalliseksi parhaimmista armolahjoistaan, ja vielä minä osoitan teille tien, verrattoman tien. Että tässä niin kuin sitten on tämä juuri tämä, että meissä tulee Kristuksen ruumiista, se on osaltaan päästä, meidät liitetään siihen silloin uudissyntymisessä, ja sitten itse kunkin pitäisi sitten löytää ne omat armoitukset ja tehtävät, ja se on niin moninainen, ja niitä on, tänäkin päivänä on niin paljon tarpeita, ja seurakunnallakin on se mahdollisuus viedä evankeliumia, nyt on tuo internetit, ja on monennäköiset ongelmat, ja siellä tarvitaan monennäköistä osaajaa, ja itse kunkin, missä liikumme ja olemmekin sitten siellä työpaikalla ja kouluissa ja kaikilla, niin silloin pitäisi, jos sillä vähänkään muutamakin on, niin perustaa vaan näitä sitten rokoryhmiä ja tuoda sitä Jeesuksen Kristuksen tuntemusta sitten ja kaikkialla ahkeroina, niin että sitä varten Jumala on nyt pelastanut, että hän puhdistaa meitä, että me kannamme hedelmää, että meidän kauttamme ihmisiä tulisi uskoon ja että mahdollisimman moni saisi kokea tämän Jumalan armon ja sitten ei katsella toisia sitten, mitä toisilla on, vaan se, mitä itsellä on ja sitten pyytää parhaat armolahjaa seurakunnan parhaaksi ja Jumala antaa niitä ja että me kannamme enemmän hedelmää ja sitten tänäkin päivänä kun katselemme, niin on paljon tämmöisiä erilaisia kiusauksia ja taisteluita uskovaisillakin ja Raamattu sanoo, että täyttykää pyhällä hengellä niin, että lihan himoa täytä ja nyt tarvitaan tätä Jumalan pyhän hengen voimaa ja sen tänne on nyt on tärkeää juuri tuo kuulu ja näkö ja profeetalliset voitelut, että me tänä päivänä Raamattu varoittaa tästä lopun ajasta, niin saatana tietää, että sillä on vähän aikaa ja vatsa on ihmisten Jumala, sieltä tulee semmoista vääriä ja voiteluita ja niitä on tullut ja niitä tulee koko aika lisää ja, niin kuin, ja erikoisesti varoitetaan, että lopun ajasta ja nyt pitäisi olla tarkkana, se yrittää, jos mahdollista, jos uskovatkin, ja hämätä siellä ja siellä on monia todisteita, kuinka uskovat sitten papit ovat olleet väärässä siellä ja sitten ovat taistelleet itsensä vapaaksi ja luulivat alussa olevansa oikeassa. Se on niin, se tekeytyy valkoinen enkeliksi, mutta me emme sekoitu sen kanssa, kun me luemme Jumalan sanaa ja pidämme huolta tuosta kotialttarista ja nyt Jumala haluaa kohdata siellä kaikkiinsa elämäntilanteessa, missä sinä olet ja sinun ei tarvitse mitata itseäsi toisilla eikä katsoa omiin mahdollisuuksiin, vaan katso Jeesukseen Kristukseen. Sinusta on tullut pyhän hengen temppeli, Jumalan temppeli. Jumala sinussa kykenee sitten. Ja siinä kun siellä Paavalikin, että kirkastakaa Kristus teissä, että Kristus saa se muono ja se pyhä henki tekee tätä. Hän kirkastaa, hän tullut sinne toiseksi puolustajaksi sitten meille tänne lopun aikana. Hän kirkastaa tuota Kristuksen morsionta, että sen hääpuku olisi valmis, että se olisi valmis ylösotto ja nyt on tuo ylösotto.
ylösotto aivan oven edessä, ja nyt pitäisi sitten katsoa sitten, mitä me annamme tulla silmistä ja korvista, koska se Sylvyn yrittää vielä uskovaisiakin sitten saastuttaa ja vetää takaisin maailmaan, ja siellä katselee, niin siellä monikin teki uskon ratkaisun, mutta sitten tulee nuo taistelut, ja se vetää ne takaisin, siellä menee uudelleen tuo alkoholismi ja muuta, ja sen tähden tuo seurakuntayhteys olisi niin tärkeitä, ja että me emme sitä jättäisi, vaikka siinäkin on kyllä paljon sellaista, että moni vaeltaa siellä laveaa tietä, vaikka sitten on näissä mukana näissä toiminnoissa, ja siellä tuleekin tämmöistä ilmi, mutta siellä on se todellinen Kristuksen morsian, joka valtaan puhuu vieläkin pyhyydessä ja puhtaudessa, vaikka Raamattu sanoo, että lopun aikana sitten kukaan ei voi tätä evankeliumin työtäkään tehdä, mutta vielä me saadaan tehdä, ja nyt on kiire vielä evankeliumia, että mahdollisimman moni tulisi, ja sitten kun tuo evankeliumi on julistettu kaikessa maailmassa, niin sitten tulee loppu, ja siellä monet syttyy Jumalan tulesta, niin kuin se, ja Jumalan luon herätyksen tännekin, ja se leviää muuallekin, sitten ihan tuo naapuri ja Eurooppa ja kaikki alle, ja Jumalan henki nytkin tahtoo langeta siellä ja auttaa sinua, missä ikinä onkin sinun ongelmiasi, niin jätä ne kaikki Jeesukselle ja Kristukselle, niin huomaa sen, minkä valtavaa on sitä, kun Jumala sinussa alkaa vaikuttamaan, ja jos et ole vielä antanut elämääsi Jeesukselle ja Kristukselle, tai olet epävarma, oletko uudis syntynyt, niin nyt tahdon johdattaa sitten, ja toki on niitäkin sitten, jotka ovat sitten joskus olleet uskossa, ja siellähän tuleekin tuolla lukea tuota uskovasten palstolla, niin ihan suoraan ne sanovat, että minä ennen olin uskossa, mutta en ole tänä päivänä, mutta sinä voit tulla niin kuin tuhla ja poika, tulee Jeesuksen Kristuksen työ tykö, ja isä odottaa sitä, mutta tarvitaan taas tuo uhri, sinun pitää uudelleen uudessa syntyä silloin, ja silloin kun uskovainen tekee syntiä, niin pyhähenki nuhtelee, mutta jos uskovainen jatkaa synnin tekemistä, haureutta tai muuta, niin pyhähenki poistuu tuosta ihmisestä, ihminen on samassa tilassa kuin ennen uskontulakin, sinun pitää uudessyntyä uudelleen, ja tulkaa nyt kaikki sitten, sinä, joka et ole vielä koskaan tullut tehnyt uskon ratkaisua, ja nyt on herätyksen aika, ja paljon on Suomessa tämmöisessä herätyksen tilassa olevia ihmisiä, älä paanuta sinä siihen, ja äläkö välitä siitä, mitä, että niin kuin sillä tavalla, että mitä ihmiset sanoo, ja älä mene sen tähden kadotukseen, vaan katso Jeesuksen Kristuksen, hän antaa voimaa sitten todistaa, ja kyllä se minullakin oli, minä vasta 30-vuotiaana sitten tein tuon uskon ratkaisun, ja sitä ei kadun silloin, ja ihmiset oikein kysyivät sitä, että sinä uskalsit tehdä, heillä itse kullakin ihmisillä on tämä tarve, ja sillä tavalla, ja nyt tulee paljon tulee nyt uskomiset, ja nyt on se aika, älä kuuntele, silloin yrittää kaikki sitä, että sinä tekisit tuota uskonratkaisuja, tee se joskus, tee se vanhuudessa, mutta älä kuuntele, tänään on pelastuksen päivä, huomisesta me emme tiedä, ja tänään on pelastuksen päivä, Jumala haluaa nyt pelastaa sinut, vastaa nyt, Jumala kuuntele, mitä sinä vastaat, ja jos sinä pyydät hänet sydämesi, hän sinä koet sen, että pyhä henki tulee sinun sydämesi, sinä uudissynnyt. Rukoilkaa nyt kaikki, vaikka olisi toisessa uskonnossakin, niin Jeesus Kristus pitää olla se, mitä Raamattu sanoo, Immanuel, Jumala meidän kanssamme, jos sinulla on väärä käsitys Jeesuksesta, niin sinä et ole uudissyntynyt. Jeesus Kristus ei ole sinun sydämessä. Rukoilkaa nyt, että Jeesus Kristus tulisi sinun sydämeesi ja sinä uudissynnyttyisit. Rukoilkaa nyt minun perässäni. Herra Jeesus Kristus, minä uskon, mitä Raamattu sanoo sinusta. Sinä olet Jumala, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Sinä tulit lihaksi. Ja kuolit minun syntäni tähden, ja nousit taivaaseen, ja sovitit kaikki minun syntini. Kiitos, Herra Jeesus, että sanasi mukaan, tulet juuri nyt minun sydämeeni, ja uudissa synnytät minut juuri nyt. Kiitos, Herra Jeesus, että tästä hetkestä lähtien olet minun Herrani ja minun Jumalani. Kiitos, Jeesus. Nyt minä juuri sinulle Raamattuun vedoten, kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Nyt et usko, miltä tuntuvaa, mitä Jumala sinä sanoi, se sanoi sinulle roomalaiskirjeen 10. luku ja 9. jae, että jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Kristuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleesta herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämme uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Jumala itse sanoo, että sinä olet Jumalan lapsia. Jumala valvoo sanansa toteuttaaksena sen, ja nyt menet sitten seurakunta yhteyteen noihin soluihin tai noihin tilaisuuksiin. Kerrot siellä vielä, että olet tehnyt uskonratkaisun, niin sinut tietetään seurakuntaa ja pääset kasvamaan uskossa näissä ryhmissä ja muissa. Olet siunattu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Nyt olen rukoillut vielä kaikkiin puolta. Kiitos, Herra Jeesus, näet kaikki kuulijat ja johdatat ihmisiä kuuntelemaan. Ja näet kaikki sairaat ja kaikki avuntarvitsijat. Minä saan julista Raamattuun vedoten täydellisessä uskonvarmuudessa. Kaikki sairauden voimat on murrettu voima Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Kiitos, Jeesus, että sana ei tyhjänä valaja. Kiitos, Jeesus, halleluja, ja Herra. Moni uudistuu, Herra. Ja kiitos, että sytytät siellä, Herra, niin kuin sä sanot, että se syttyisi, Herra. Ja poista raja-aidat seurakuntien elämä sieltä keskeltä semmoiset, ja Herra.
Herra, anna silmät, kirkkaat silmät, nähdä ja kuulla. Anna näitä armolahjoja, Herra, että siellä kuullaan sinun sanasi, Pyhä Henki puhuu ja ohjaa, Herra, ja vasta kaikkiin pyyntöihin, mitä siellä pyydetään, Herra, ohjausta ja kaikkiin kysymyksiin. Kiitos, Herra, lähetystyötä kaikki, Herra, vastaa jokaisen pyyntöön. Kiitos, Herra Jeesus, aamen.